Mutta nyt sitten seuraava juttu, niin mitä voitaisiin lähteä tekemään tässä loppudemon ajan, niin on lähteä muokkaamaan nyt sitten sitä projektia, joka meillä on olemassa. Ja tehdään siitä vähän monimutkaisempi, eli hienosäädetään sitä suojeluarvomallia. Ja nyt mä heti ekana ehkä haluaisin tähän lisätä semmoisen stepin, että ruvettaisikin käyttää sitä edge removalia. Se nyt ei ole mulla tässä dialla kerrottuna, mutta tehdään niin. Ja voitaisiin itse asiassa, nyt koska kertaus on opintojen äiti, ja jos nyt ihan kaikki ei saanut sitä uutta projektia luotua, niin tehdäänpä niin, että mä luon tänne nyt uuden Zeta-projektin. Ja laitan sen muuten samanlaiseksi kuin ton edellisen, mutta mä lisään siihen sen edge removalin. Ja tehdään taas tätä Project Makerissa, eli tehdään demo dest, ja sitten laitetaan vaikka edge. Sen nimeksi käytän sitä additive benefit functionia, sitten haetaan ne meidän metsät. Dataat sinne. Nyt voitte vaan hengata ja hakea kahvia ja seurata. Nyt mitään muuta eroa ei tehdä, mutta kun jätetään tämä edge removal tiksi tuohon, laitetaan taas warp factor vähän isommaksi ja sitten hyödynnetään tämä analyysi area maskia. Se pitää hakea sitä masks alakansiosta. Ja muita kriteereitähän meillä ei tässä ollut. No sitten save and run ja tallennetaan se tänne samaan paikkaan. Ja sitten taas ohitetaan tuo bugi. Ja avataan se täältä. Se löytyy demo test edge -kansiosta. Avataan tämä patti. Täältä löytyy The Modest Edge. Mä joudun selkeästi editoimaan tätäkin videoa. Mä oon joutunut tekemään sitä aika paljon tällä kurssilla. Noniin. Tästäkin, kun klikkaa tämän Settings Datin tiedot auki, niin täältä näkyy nämä samat asiat, mitkä löytyy sitten täältä Text Editorin puolelta. Eli Removal Rule on 2, Warp Factor on 2000, Edge Removal on nyt käytössä hyvä, sitten meillä on se analyysiareamaski käytössä noin. Ja se analyysiareamaski niin näkyy nyt täällä aktivoituneena tässä listassa. Nämä on niin perusjuttuja, nämä alkupuolen jutut, että niitä ei ole tähän niin kuin pikasilmäykselle tulostettu. No niin, nyt otetaan ja ajetaan tämä. Ja nyt sitten tämä näyttää meille tuota edellistä, mutta jos mä tuplaklikkaan tätä nyt ajossa olevaa projektia, niin nyt se alkaa piirtää meille tähän tätä karttaa. Ja nyttenkin, kun meillä on aika iso se warp-faktor, niin me huomataan, että se lähtee tavallaan tekemään tuota priorisaatiota ylhäältä alaspäin, eli se vähän oikoo siinä. Ja se taas sitten voi aikaansaada niitä semmoisia geometrisia kuvioita siihen meidän rank-karttaan. Mutta nyt tämä menee huomattavasti nopeammin, kun meillä oli se edge removal käytössä. Nyt jo näkyy, että tämä tuloskartta on ihan erilainen kuin se, mikä me saatiin siinä edellisessä ajossa läpi. Eli tämä oli se edellisen ajon rankmappi.
Tehänpä niin, että mulla on tässä nyt tämä tietynlainen color scheme valittuna Classic Johnation, niin mä klikkaan tämän Keep Map Settings päälle. Ja nyt kun mä kaksoisklikkaan täältä Process Viewsta tätä toista myöhempää demoa, niin me nähdään nyt niin kuin samalla värityksellä tämä uusi ajo. Ja me muutettiin yhtä ainoata parametria, ja se oli se Edge Removal. Eli me käskettiin poistaa soluja nyt sen jäljellä olevan alueen reunoilta. Eli se lisäsi nyt sitä spatiaalista aggregaatiota tähän meidän tulokseen. Me tavallaan lisättiin rakenteellinen kytkeytyneisyysparametri siihen analyysiin, ja se teki meille nyt ihan erilaisen priorisaatiokartan. Eli tämä, mikä me ajettiin ensin, niin tämä suojeluarvon malli perustui puhtaasti niihin neljään metsärasteriin, mitkä me laitettiin siihen analyysiin sisään. Ja ne samat neljä metsärasteria on mukana myös tässä toisessa tuloskartassa, mutta tässä on mukana myös nyt spatiaalinen aggregaatio, eli rakenteellinen kytkeytyneisyys maisemassa. Ja jos me katsotaan näitä ihan tummia alueita täällä, niin nämähän oli niitä avoimia, puuttomia alueita, asutusalueita, peltoaukeita ja muuta sellaista, niin niiden osalta ei ole hirveästi eroa näiden kahden eri kartan välillä. Eli ne alueet on pysyneet siellä bottom-rankissa. Mutta sitten tämän top-rankin, eli mitkä on nämä kaikista arvokkaimmat alueet, mitkä on punaisella, pinkillä, keltaisella, niin näissä onkin aika paljon eroja. Eli tämä on nyt se jälkimmäinen ajo, jossa on se kytkeytyneisyysparametri mukana, niin täällä me nähdään, että meillä on ihan selkeitä tämmöisiä keltaisia rykelmiä täällä ja punaisia tämmöisiä keskittymiä siellä täällä, kun taas tässä ekassa versiossa, niin, jos oikein tarkkaan ja hyvällä taholla tätä tulkitsee, niin kyllä siellä ne aggregaatiot niin kuin erottuu, mutta kuitenkin tämä on paljon tämmöinen rakeisempi tämä tuloskartta verrattuna sitten tähän myöhempään. Eli näinkin niin kuin pieni yksittäisen parametrin vaihto voi vaikuttaa näin suuresti sitten tähän outputtiin. Ja se vaikutti suuresti myös siihen priorisaatioajon keston, eli se eka ajo, niin sen outputista täältä me lopussa nähtiin, että paljonko se kesti tuossa 0,4 tuntia, kun taas tämä jälkimmäinen niin oli vain 0,07, eli puolet nopeampi. Ja mä halusin tämän näyttää nyt teille tälle, että te varmasti niin kuin keskitytte tähän asiaan. Eli aika usein, kun Johnason priorisaatiota tehdään, niin tekee mieli käyttää näitä nopeuttavia parametreja ihan niin kuin defaulttina, koska se vähentää sitä aikaa, kun me tuijotetaan sitä näyttöä, kun se priorisaatio siinä ruksuttaa. Mutta niiden ottaminen käyttöön voi vaikuttaa ihan hirveän paljon siihen meidän lopputulokseen. Ja sen takia se pitää olla aina niin kuin harkittu valinta. Että okei, me halutaan nyt lisätä sitä aggregaatiota, me otetaan tämä Edge Removal käyttöön. Ja sitten se, että se nopeuttaa sitä analyysiä, niin se on tavallaan niin kuin semmoinen sivuboonus siinä. Ja tämä on nyt just taas tätä subjektiivista suojeluarvomallin rakentamista. Että pitää tehdä niin kuin perusteltuja valintoja.